Hätätilanteessa on helppo pelästyä ja hämmentyä. This is a fire alarm. Leave the building. Me Hedengrenillä ajattelemme, että rakennuksen pitäisi olla vuorovaikutteinen käyttäjiensä kanssa ja opastaa heidät turvaan. Esittelyssä Hedengren Compact 500 äänievakuointijärjestelmä. Tässä järjestelmässä on 6 eri vyöhykettä, jotka voidaan mukauttaa kaiuttimen sijainnin mukaan ja voidaan laajentaa tarvittaessa. Lisäksi järjestelmää voidaan laajentaa edelleen verkossa. Yksikön sisäänrakennetun mikrofonin lisäksi lisämikrofoneja voidaan sijoittaa strategisesti eri puolille rakennusta. Järjestelmässä on integroidut akut, jotka varmistavat järjestelmän luotettavuuden myös sähkökatkoksen sattuessa. Järjestelmä voidaan helposti integroida muihin Hedengren turvajärjestelmiin, kuten Prodex Firescapeen, Neptolux poistumisvaloihin ja HHLC murtovalvontajärjestelmään. Tämä huippumoderni ratkaisu on helppo asentaa ja siinä on kaikki tarvittava integroitu yhteen järjestelmään. Hedengren. Innovatiivisia tuotteita turvallisempaan maailmaan.